silloin rutiini tulee niin kovaksi, että sun täytyy itse tietää, että mitä sä täytyy tehdä. Kiitoksia. Huomenna aamulla, kun lähdetään sitten liikkeelle ihan tuonne pätkeen, niin pitää olla hereillä heti alusta. Tulee seuraava pari tähän ja Jari-Matti Latvala, Arto Sairanen tulee monissa veikkailuissa numero 1 monilla, että ennakkosuosikki tähän kilpailuun. Miten itse otat tuon haasteen vastaan? No en mä sitä paineita ota, että nauttimaan tänne tultiin, mutta totta kai sitä aina pitää kovaa yrittää. Ja näin tehdään. Toivotaan, että kaikki on huomenna kunnossa, kun ensimmäiselle erikoiskokeelle startataan ja ei muuta, laitetaan tästä lisää vauhtia vaan peli. näin toivotaan. Kiitos, moro. Näin annetaan isot aplodit. MM-sarjasta tuttu kuljettaja Jari-Matti Latvala näyttää myös, että ruista löytyy ranteesta ja ruista löytyy... Ei, ajollisesti on mennyt aika hyvin, että me alku ensimmäinen pätkä aika vaikeasti, kun me hävisi puolessa välissä, niin heti kakkos- ja kolmosvaihde. Meni ilmeisesti siirtäjä haarukka rikki, joka aiheutti sen tosiaan, että meiltä katosi 2. ja 3. Sen jälkeen aina niin joutunut ajat risteykset 1. ja sitten heti vaan 4. ja 4. 5, mutta kun onneksi on nopeita teitä, niin ne on ne ajovaihteet. Oikee 3, 150, oikee 1, 100, oikee 2, pitkä pirää, heti vasen 5, oikee 2, heti vasen 5, jatkaa nyppy keskeltä, 20 vasen 1, 40 varon vasen 2, 10 risteys oikee 7, pimennossa ahdas, heti vasen 2. 40.
mielenkiintoinen kilpailu, 2-päiväinen. Meillä ensimmäistä erikoiskokeilua meni vaihdanlaatikosta jos 2. ja 3. vaihde, joka tosiaan vaikeutti ajamista. Mutta me löydettiin aika hyvä rytmi sen jälkeen siihen, että meillä oli 1., 4. ja 5. käytettävissä. Ja kun on nopeita tietä, niin se ei haitanut niin hirveästi, niin piti vaan omaksua vähän erilainen ajotyyli. Nähdäänkö Jari-Matti Latvala EM-ralleissa vielä täällä historic-puolella useamminkin? Katsotaan näin, että mulla on ollut sen verran hauskaa tänä viikonloppuna ja kyllä mun tekisi mieli ajaa uudestaankin jossain vaiheessa. Et se oikeastaan vähän riippuu, että miten meidän MM-kalenteri muotoutuu versus nämä tämmöiset historiikkikilpailut. Koko kärkikolmikko tässä. Jari-Matti Latvala, Asko Sairanen, Mika Turkki, Pita Makkunen sekä Pekka Laakkonen ja Harri Serkkilä. Jari-Matti Latvala, Asko Sairanen, tämän vuoden kilpailun voittaja. Älä pääse, no niin.